huononeet tiet ja sitten kesällä kaiken maailman tietyöt haittaavat moottoripyöräilijöiden harrastamista. Lounaisen Suomen tieverkon tila ei saa moottoripyöräilijöiltä edes tyydyttävää arvosanaa. Urat ja montut vaanivat reiteillä, jotka vielä 10 vuotta sitten olivat motoristin unelmateitä. Lähes kaikilla motoristeilla on väylien kunnosta johtuva läheltä piti tilanne kerrottavaksi. Tosi syvä monttu oli. Huomasin sen liian myöhään ja ajoin siihen tällä pyörällä etuputket ihan tappiin ja kädet irtos sarvesta ja miehiset vehkeet tankkiin ja tosi lähellä etten kaatunut. Mun oli pakko pysähtyä ja mennä viereisellä huoltoasemalla vähän huoltaa pyörää ja itseään. Ja kuoppien ja monttujen lisäksi myös tienpinnan korjaus voi olla kaksipyöräiselle kohtalokas. Digipaikkauksista on muutama pyörä lähtenyt, kun lämmin ilma tulee, ne digipaikkaukset alkaa sulaa ja niistä tiedän, että on 2 pientä ulosajoa tullut. Syksyllä moottoripyöräilijöitä kohtaa uusi vaara. Elonkorjuun aikana sivutiet likaantuvat helposti ja liukas tienpinta voi yllättää. Nämä maatalousajoneuvot tuottaa pellolta tullessaan paljon savea, kuraa ja niin päin pois tielle, niin ne on vaarallisia. Nämä pidetellään syksynä niin kohtalaisen vaarallisia, varsinkin mutkapaikoissa sitä savea saattaa olla väliin aika kohtuuttoman paljonkin. Ja ammattilaisen mielestä mutkan takana odottavan yllätykseen voi varautua pyörän käsittelytaitoja hiomalla. Kyllä tietysti joka kevät kannattaisi harjoitella varsinkin niin kuin jarruttamisia ja väistämisiä. Että se saadaan niin kuin sellaiseen, voisiko sanoa selkäydin tasolle, että sitä ei tarvitse miettiä ja sitten ei tule niin sanottua hartialukkoa siinä vaiheessa, että yllättävä tilanne tulee.